Miten sulla on nyt oma auto käytössä ja työsuhdeauto annettu pois? Kyllä. Ja se oli todella helppo laittaa vähäksi aikaa seisontavakuutukselle Trafin nettisivujen kautta. Ai jaa. Laitoitko sä sen niinku sieltä pois ja sitten niinku myöskin sait takaisin, ettei tarvinnut käydä? Ei tarvinnut missään käydä eikä maksanut mitään, vaan Trafin nettisivulla laitettiin seisonta vakuutuksille. Ja se oli hyvin pieni se vakuutusmaksu siltä ajalta, kun mä en omaa autoa käyttänyt. Ja samalla tavalla nettisivuilla, kun otettiin käyttöön, ilmoitettiin vain käyttöönottopäivä ja sieltä tuli sitten lasku siitä, että milloin taas maksetaan suurempaa vakuutusta. Todella helppoa, yksinkertaista, selkeää. Okei. No sehän kuulostaa hyvältä. Ja